En mä alkanut se sammuttanut. On se päällä. Missä Tuo mikki? siinä valo palaa. Okei, no niin, hyvä. Mikä se punainen oli? Mikä punainen? Älä sinne taakse. Anna tähän mieluummin tähän eteen. Mutta sitten tuonne saatanan niskaan tarvitse laittaa. No ei se mitään. No niillähän monilla on vaikka jossain lippallakin se roikkuu. No niillä se on. Yes. Okay. So. Yes, just a moment. Yeah. Everything is under control. No niin, ja siinä hoidettiin justiin Las Vegasin lennot. Hello.
Tässä ollaan paraikaa menossa Destination Dallasille päivän toista treeniä tekemään. Rintaojentajat. Päätreenit aamusta aina tehdään tuolla meidän pääsalilla. Mutta nyt viikonloppuisin se menee vähän aikaisemmin kiinni, niin käydään sitten myös ihan vaihtelun vuoksi tuolla Destinationilla sitten reenaan nämä toiset treenit. Heissuli vei täältä meidän takapihalta. Ajattelin tulla kuvaa teille videota ja ehkä vähän vastailla kysymyksiin, mitä oletetaan, luullaan, kuvitellaan ja myöskin vähän kertomaan sitten meidän tästä tekemisestä. Mitenkä me treenataan ja mitenkä Paulan valmennus on toteutettu ja millä tavalla me tää meidän arki ja tää kilpaileminen ja tää matkustelu
hoidetaan ja pyöritetään, minkälainen se, niin kuin se meidän kokonaisuus on. Koska meidän tekeminen ehkä näyttää siltä, että niinku naps vaan easy peasy, tosta lähdetään, otetaan lennot ja ei muuta kuin Mars matkaa, mutta sitten se, että kun se on kuitenkin paljon kaikkea, että ei se ole meillekään vaan niin itsestäänselvyys, että lähdetään ja ollaan Jenkeissä pitkiä aikoja ja matkustetaan ja näin poispäin. Että kyllähän tämä tekee paljon kustannuksia, mutta se, että ihan jokainen euro mitä tähän menee, niin myöskin tehdään kovasti töitä joka ikinen päivä, että meillä on varaa tehdä tätä. Joka ikinen penni mitä tähän hommaan menee, niin kaikki me itse tähän niin kuin ansaitsemme niin kuin työnteollamme. Ja toki sitten palkintorahat on niin kuin yksi asia, mistä nyt kertyy aina jotakin, että nehän nyt ei tietenkään tuossa naisten puolella kauhean suuria ole, mutta on tässä nyt kuitenkin tämänkin vuoden aikana jo niin kuin niitä sen verran kertynyt, että niillä saa nyt yhdet lentoliput maksettua niin kuin tälle vuodelle. Että on olemassa kisoja, esimerkiksi New Yorkista ei tullut, New Yorkista ei saanut penniäniä kukaan, vaan että sieltä tuli sitten taas niin kuin muita asioita, mitkä sitten isossa kuvassa vie meitä eteenpäin. Kyllä. Eli vaikka niin kuin se, että me ei ikinä mennä kisoihin vaikka sen takia, että oi tuolla on hyvät palkintorahat, vaan sen takia, että mennään kisoihin, mikä tuntuu hyvälle. Ja jos sieltä joku palkintoraha tulee, niin mahtava homma, mutta just se, että jos se on joku niinku tonni tai näin poispäin, niin tämä on kuitenkin loppupeleissä niin kallista hommaa, että ei ne palkintorahat, niin ne, voi sanoa, että ne ei katoa niinku juurikaan. Ja se, millä tavalla niitä kisoja esimerkiksi valitaan, niin se, että se me ollaan niinku päätetty, että Euroopassa ei varmaankaan tulla käymään niinku kilpailua enää. Että kaikki se kisatoiminta keskitetään tänne Jenkkeihin ja sitten täälläkin on paljon että tuossa oli esimerkiksi taannoin justiin oli Texasin kisa ja Tupelon kisa oli päällekkäin ja valittiin se Texasi ihan no muun muassa niistä syistä, että Sarah Villegas on siinä kun kisan pääsponsori ja meidän hyvä ystävä. Järkkää. Joo, Sarah ja Ali niistä on tullut meille hyviä ystäviä. Tässä ollaan tutustuttu heihin ja päästy treenaamaan heidän privaklubillaan ja paljon saatu vinkkejä ja oppeja sieltä. Niin valittiin siinä kuitenkin semmoinen kisa, mikä oli huomattavasti niin kuin, taas haastavampi, kovatasoisempi kisa kuin toi Tupelo. Paulalla oli silloin jo olympiaqualificationi kyllä niin kuin taskussa, kun sinne Texasiin mentiin. Kilpailijalistat julkaistaan siinä kohtaa. No pari päivää ennen niin, kisaa. Että niihin enää siinä kohtaa ilmoittautumaan pääse, kun ne julkaistaan. Että niitä on ihan turha niin lähteä sillä tavalla niin poimiin, että jossain olisi joku helppo kisa niin sanotusti. Että kyllähän täällä järjestäen kaikki kisat niin on niin haastavia. Tasokkaita, haastavia kisoja. Että tuomarilinja on täällä Jenkeissä sitten niin stabiili hyvin pitkälti kisasta toiseen. Pienemmissä osavaltioissa saattaa olla hiukka hajontaa, mutta se, että siellä on kuitenkin sitten isommissa kisoissa on aina niin kuin, se on olympian päätuomari, oli Chicagossa esimerkiksi, sitten oli ylipäätään muuten olympiatuomaripaneelin porukkaa on niissä kisoissa, niin se linja on se mikä se on ja siinä ei niin kuin hirveästi ole selittelemistä. Että On ja sitten ylipäätänsäkin täällä on paljon niin kuin mukavampaa kilpailla. Et se on myös tosi tärkeää, että mulla on näytöksiä, jotka on tuntunut semmoiset, että mä en ole saanut niistä hyvää fiilistä. On Euroopassa, on Jenkeissä, mutta sitten taas niin kuin täällä, niin kyllä se on enemmän siinä suhteessa, että niistä kisoista jää se hyvä fiilis. Että totta kai me halutaan lähteä kisoihin niin kuin kilpailemaan, on se kisa mikä tahansa, mutta kyllä sinne halutaan lähteä myöskin nauttimaan sitä kaikesta ja hakemaan sitä hyvää fiilistä. Ihan vaikka se ei vaan se näytöspäivä, vaan se kaikki rekkari, meetingit, kaikki se, mitä siinä ympärillä on. Mutta kyllä tietenkin se pitää sanoa, että Euroopan kisoista niin esimerkiksi Espanjan kilpailu, eli Empro on kyllä niin hienosti järjestetty kisa, mutta sitten taas se, että millä tavalla se taas sitten sattuu niin meidän aikatauluihin, niin viimeksi se oli sillain, että meidän ei pitänyt sinne edes mennä, mutta vaihdettiin sitten lentoa, että mentiin käymään siellä. Mutta se oli oikeastaan semmoinen, että miksi mentiin käymään siellä, niin tavallaan se, että Emilio on kanssa semmoinen aika läheinen ihminen niin kuin minulle ja Villelle, niin haluttiin myös vähän niin kuin kunnioittaa häntä, että käydään nyt sitten siellä hänenkin kisassa. Tiedettiin, ettei sinne mennä niin kuin optimaalisessa kunnossa, siinä oli aikamoinen hazardi. Siinä sitten niin kuin ennen sitä Espanjan kisaa myös sitten vaihtui lennosta niin kuin koko valmennussysteemi, kaikki kuviot meni totaalisen täysin uusiksi. Voisi sanoa, että päivässä koitettiin seivata niin, päivässä koitettiin seivata niin paljon kuin on seivattavaa ja eihän nyt tietenkään ihmeitä pysty tekemään, mutta niin kuin kaikesta huolimatta se meni sillä tavalla olosuhteisiin nähden niin ihan hyvin, mutta ensi vuonna esimerkiksi ensi vuoden kisat on jo tiedossa, mihin tullaan meneen. Oli sitä qualificationia taskussa siinä kohtaa tai ei.
niin ne tietyt kilpailut tullaan tekemään. Sitäkään ei tarvitse sanoa, mutta olemme Jenkeissä niin paljon kuin se on meille mahdollista, koska me Tykätään olla täällä. Viihdytään täällä. Oho, jumalauta nyt niin, jos... Oi perkele. Ollaan Jenkeissä niin paljon kuin se on mahdollista meille, me molemmat viihdytään täällä ja meillä on täällä paljon ystäviä ja suhteita ja paljon rakennetaan myös tänne meidän bisnestä ja ylipäätään halutaan sitä niin kuin ohjata muualta käsin kuin Suomesta. Kyllä. Eli se on myös semmoinen asia, mikä painaa niin kuin meillä vaakakupissa suhteellisen paljon. Kyllä, ylipäätään se, että me ollaan siellä, missä meillä on hyvä olla, me ollaan siellä, missä me tykätään olla. Et se on myös sellainen, että ei me täällä oltaisi, niin jos toista ahistaisi tai tuntuisi huonolta, niin ei todellakaan oltaisi täällä. Et se, että se on niinku onni tässä meidänkin jutussa, että molemmat tykkää matkustaa, halutaan nähdä maailmaa, tykätään lämmöstä, valosta, auringosta, kaikesta tästä mitä me tehdään. Kaikki nämä reissut ja kaikki niin, ja eläminen ylipäätänsä niin parisuhteessa, niin kyllä meillä menee sillain niin puoliksi ja puoliksi kaikki. Kyllä ne menee jo puoliksi, maksetaan asiat ja omista säästöistämme. Kyllä. Niitäkin on tässä kuitenkin molemmille kertynyt, että ollaan toimittu sillä tavalla fiksusti asioissa, että esimerkiksi mun oma bisnekseni niin 2020 on ollut mulla erittäin hyviä vuosia, että mä oon siinä mielessä sillain toiminut järkevästi ja pistänyt rahaa sukan varteen sitä varten, että jos joskus tulee tilanne, että se business mahdollisesti hiipuu pikkusen. Ja meillä on myös sitten, totta kai meillä on ilman muuta on sitten bisneksellä eri jalkoja, ettei me nojata yhden jalan varassa. Että meillä on oma mikä kasvaa koko aika ja meillä on asiakkaita ympäri maailmaa. Että meillä ei ole pelkästään Suomesta, vaan meillä on olemassa asiakkaita Jenkeistä, Norjasta, Iranista, Islannista, Brasiliasta, Meksikosta. Että koko aika tulee lisää ja sitä me halutaan. Sitä me halutaan siihen, sen eteen me tehdään. Se on myös yksi syy siihen, että minkä takia me halutaan paljon niin kuin olla ja matkustella joka puolella, koska me halutaan luoda sitä kontaktiverkostoa kaikkialle. Että se ei nimenomaan, että se ei nojaa sen yhden jalan varassa, mikä jonain päivänä saattaa olla heikko se yksi jalka ja sitten sen jälkeen kaikki niin kuin kaatuu siihen paikkaan, niin me ei toimita sillä tavalla. Et myöskin sen asian suhteen ollaan Villen kanssa tosi samanlaisia niin kuin rahan käytössä, säästämisessä, elämisessä, että voitaisiin ostaa ja pröystäillä ja tehdä ja kaikkia mahdollista, mutta se, että ei ole tarvetta. Ei ole tarve ja meidän elämähän nyt muuten sillain, että eihän meillä rahaa mene niin kuin oikeastaan mihinkään muuhun kuin ruokakauppaan. Ei tarvita vaatteita, me käydään hyvin, tai totta kai vaatteita tarvitaan, mutta me ei tarvitse ostaa vaatteita. Kyllä. Paulalla on tekstiilisponsori, mä oon itse ollut 17 vuotta vaatealalla duunissa, niin mulla on jonkun verran kontakteja sinne ja niitä vaatteita on jonkun verran kertynyt. Oon mukana Pulkkisessa myös, taikka me olemme mukana Pulkkisessa ihan niin kuin omistamassa yritystä, niin myös sieltä tulee vaatteita. Meillä on joka puolella meidän ei tarvitse käydä niin kuin ostoksilla. Nyt oli hyvin poikkeuksellista, käytiin ostamassa 2 kengät. Niin. Mutta sekin oli semmoinen, että sitä oli mietitty ja harkittu ja pohittu ja pitänyt jo puoli vuotta sitten ostaa, mutta nyt me, että no niin, ostetaanpa. Että elämme hyvin niin kuin kitsaasti niin sanotusti, kyllä, että käytetään rahaa semmoisiin asioihin, mihin me sitä rahaa oikeasti tarvitaan. Ja, kyllä. Ja sitten vaikka lisäravinteet, mitä tulee, niin meillä on yhteistyökumppaneita niiden suhteen. Ja paljon on ystäviä, jotka tekee lisäravinnebisnestä, niin sieltä tulee paljon tuotteita, testatkaa, kokeilkaa, ottakaa. Kyllä. Ja mitä tulee tähän Paulan valmennuskuvioon, aikaisemman valmentajan kanssa tehtiin 10 kisaa. Mä olin jokaisessa kisassa mukana itse. 2024 Empra oli ensimmäinen ja tosiaan 10 kisaa tehtiin. Viimeinen oli sitten hänen allaan tämän vuoden kisa Omahassa. Ja me ruvettiin sitten Omahassa sitä hommaa niin miettiin sillä tavalla, että koska Omahassa se kunto floppasi ihan täysin, että mikä on se syy, miksi se kunto floppasi niin totaalisesti. Ja minä lisään heti tähän, että ihmeteltiin myös sitä, alettiin niin Villen kanssa puhumaan ja keskustelemaan, että se on jännä juttu, että kun 10 kisaa on kuitenkin kilpailtu, niin ei ole mitään punaista lankaa kisaviimeistelyyn. 10 kisan aikana ei löydetty niin tapaa saada Paulaa kuntoon. Ja sitten taas me itse niin havaittiin siellä semmoisia asioita, jotka olisi niin ollut äärettömän tärkeitä niin ottaa huomioon. Ja minä kyseenalaistin suoraan valmentajalta, että mikä homma. Ja sehän ei tietenkään siis tarkoita, että kyseinen valmentaja on niin missään nimessä huono valmentaja, mutta hän ei vaan saanut Paulaa kuntoon. Ja siihen asiaan puututtiin ja sitä kun muutenkin mietittiin sitä kokonaisuutta, niin vaikka kaikki off-seasonin treenit ja kaikki,
niin ne oli mun ja Paulan käsialaa. Joo, ja tässä on niinku se myös yksi tosi iso juttu, että ennen kisoja viikko, niin kunto on aivan helvetin hyvä. Ja sitten just se, että kun sitä pakkaa lähdetään siinä niin kuin päivä ennen kilpailua, niin lähdetään sohimaan. Se oli aina semmoinen aamulla heräät kisapäivä, että mitähän vittua, että miltähän nyt tänä päivänä näytän. Että siinä ei ollut siinä tekemisessä ei ollut semmoista luottoa ja semmoista varmuutta. Ja nimenomaan just se, että tankkaukset tehtiin ja lataukset ja viimeistelyt, valmistelut, niin tehtiin kisaa edeltävänä päivänä, mitä tänä päivänä ei tulla ikinä koskaan enää tekemään. Että jätetään niin kuin kaikki sen yhden päivän varaan. Että se on niin kuin ihan semmoinen no. Ja sitten tosiaan kun koitettiin keskustella näistä asioista valmentajan kanssa ja saada semmoista niin kuin yhteistä ymmärrystä, vähän perustelua, että miksi jokaisessa kisassa niin en mä ole ikinä ollut kunnossa. Kisaa ennen joo. Hei, nyt täytyy miettiä, että miten me saadaan sut kuntoon. Mä sen 10 kilpailua, kun mä tässä mukana niin olin, niin mä käytännössä niin olin totaalisen niin toimettomana. Ja Paulan kroppaa tunnen kuitenkin tässä niin suhteellisen hyvin. Niin ja näet tästä ja näin koko aika niin täysin reaaliajassa 24/7, niin siitä huolimatta niin sitä mun näkemystä ei niin edes kysytä. Ei, ja sitten niin semmoinenkin asia, että minä sanoin valmentajalle, että hyödynnetään Villeä, että kun Ville on tossa, Ville näkee, Ville tuntee, Ville voi katsoa miltä mä näytän, että kun voi kuvitella, että minä siinä tilanteessa, kun mä oon valmistautumassa kilpailuun, niin mä oon vaan helvetin sokea omalle kunnolle. En mä osaa sanoa siihen juuta tai jaata. Niin sit se, että että miksi Villeä ei hyödynnetty siinä. Ja yksi kisa jäi mieleen, New Yorkki, missä kunto spillasi ihan saatanasti yli, niin ei mun valmentaja osannut edes sanoa, kun käytiin tekemään kuntotsekki ihan liveenä, niin se kysyi kaverilta, että vähän niin kuin, että no. Mä sanoin Paulalle sitä asiaa silloin, että niin kuin, sua ei ole kukaan muu nähnyt niin kuin, tässä maailmassa on niin kuin, tietyllä tapaa, tässä on kaksi ihmistä, minä ja Aaltosen Rami, jotka on nähnyt niin kuin, Paulan 10 kiloa niin kuin, lihaksikkaampana, 10 kiloa enemmän niin kuin, lihasta kantavana. Et Paulan aikaisempi valmentaja ei ollut sitä nähnyt. Se ei ollut niin kuin, nähnyt, hänellä oli kokemus siitä niin kuin, kuvien perusteella, videon perusteella. Ja mun mielestä semmoinen on merkki urheilijalle siitä, että jos minä en saa vastauksia ja sitten en mä voi urheilijana olla semmoisessa valmennuksessa, missä luottamus on ihan täysin retuperällä, vaan siinä tekemissä oikeasti täytyy olla sellainen vankka, syvä luottamus, että se homma toimii. Ja mennään nukkumaan siinä pelossa, että aamulla mä herään ja mietitään, että katsotaan kuntoa, mitä se näyttää. Niin. Jännä nähdä, että mikä se kunto nyt aamulla on. Niin sillä, että no hei vittu, arvatkaa ressaako. Että siitä itse ressistä ja siitä epävarmuudesta niin syntyy semmoinen. Siitä nousee jo niin stressihormonit on sen verran korkealla, että se kunto ei varmasti senkään myötä enää ole optimi. Ja sitten tässä tullaan myöskin siihen, että minun entinen valmentajahan oli sitä mieltä, että Chicagon kisaa ei lähdetä tekemään. Heti kun tultiin Espanjasta kotiin, mä sanoin Villelle, että mä haluan tehdä sen Chicagon. Ja valmentajan kanssa keskusteltiin tästä ja minun valmentaja sanoi, että sinä olet väsynyt. Että Espanjan kunto oli sen takia huono ja omahan kunto. Että sä olit väsynyt, kroppa oli väsynyt, mä olin henkisesti väsynyt. Niin mä sanoin Ville, että vitut, että mulla on raivoa, kipinää, mä haluan mennä tekemään sen Chicagon. Ja valmentaja sanoi, että hän miettii, että ei lähdetä tekemään, mutta mä sanoin jo Villelle sille, että kyllä me lähdetään se tekemään. Otetaan hommat ihan omiin käsiin hommat ja Aaltosen Rami hoitaa kaiken laskemisen, kaikkien asioiden suhteen. Hän niin kuin sinänsä plänää meille sen rungon ja me sitten toteutetaan ja se runko on nimenomaan runko, että se elää sitten sen mukaan, että mitä mä taas sitten niin kuin Ramille raportoin. Ja monessa tapauksessa, kun ollaan kuntovideoita pistetty Ramille mun selityksen kerran, niin Rami on sanonut, että hän ei edes näitä kuntovideoita tarvisi, että se luottaa mun silmiin ja näkemykseen ja se ei ole kertaakaan mennyt pieleen se homma. Me ollaan joka ikisessä kisassa, ensimmäinen kisa kun me tällä kokoonpanolla kisattiin, se oli Chicago, sieltä tuli se voitto. Me käytännössä saatiin jokaiseen kisaan jotain semmoista, mitä me tiedetään, että me tullaan saamaan niin kuin olympiaan nyt se 100% kondis. Ja ensimmäistä kertaa koskaan niin kuin Paulan kroppa on nyt niin kuin täysin rasvaton. Ja se minkä takia se on rasvaton jo
kuukausinen olympiaa, on nimenomaan se, että siellä ei ole pelkästään se rasvattomuus, mikä siellä niin ratkaisee, vaan siellä totta kai sun pitää olla siellä rasvaton, sun pitää olla siellä täys, sun pitää olla freesin näköinen. Sä et voi olla siellä sen näköinen, että sä oot juossut niin viimeiseen viikkoon saakka niin painanut Stairmasteria ja crossaria siellä, että sä et saa olla niin väsyneen etkä niin riutuneen näköinen, vaan sun pitää olla freesi. Ja urheilullinen. Kyllä. Ja se on syy, minkä takia niin tämä preppi pitää tehdä olympiaan niin eri tavalla. Kyllä, ja sitten myöskin se, että mä oon jo ikinä saatu kireeseen kuntoon, ei ole poltettu niitä persrasvoja, mitä mulla on, niin nyt on tavallaan joutunut tekemään sen kaiken työn. Et nyt sitten meidän uudessa systeemissä niin on painettu hommia ihan persen ruvella itse kukin. Rami on tehnyt hienot laskelmat ja suunnitelmat ja pläänit. Se on Rami-heiniä ja Rami hoitaa tonttisa ihan viimeisen päälle täydellisesti. Ja mä herään joka aamu 6, kun Paula herää, mä herään tsekkaan kunnon, annetaan raportit Ramille. Mä pystyn pitämään täysin 100% siinä oman niin fokuksen, että mä seuraan Paulan kuntoa koko aika. Päivittäin. Joka hetki. Poseerauksia tsekataan paljon, annan niissä. Me ollaan niihin saatu todella paljon niin korvaamattomia vinkkejä. Niin me ollaan Paulan kanssa keskenämme ne niin sovellettu. Fiksattu ja viilattu ja sovellettu niin Paulan fysiikalle sopivaksi. Ja niitä ollaan niin hinkattu niin tunteja. Niiden kanssa ollaan vuodatettu kyyneliä ja ollaan haukuttu toisemme ja huudettu toisillemme ja vaikka mitä. Ollaan niin väännetty ja käännetty kyllä niin veittä haavassa oikein kunnolla, mutta se on vaatinut. Se on vaatinut, että ne on löytynyt kaikki asiat sieltä. Ja sitten minä taas vastaavasti urheilijana niin annan voimistani, jaksamisestani, ihan kaikesta kaiken. Että kaikki hoitaa oman tonttinsa täydellisesti. Ja kun me yhdistetään nämä, Rami, Ville, minä, meillä on ihan helvetin hyvä tiimi, joka tekee rautasta tulosta. Niin, meillä on sillä tavalla, että meillä on Aaltosen Rami niin pitkään, kun mä oon Ramin tuntenut 20 vuotta, niin Rami on ollut semmoinen kävelevä tietokone. Aivan, että siis hänellä on silloin siellä on niin järjetön tietopankki siellä korvien välissä, että sitä ei pysty kukaan edes ymmärtämään. Ja se on jopa rasittavan pedanttia. mutta niin on taas sitten se munkin, mitä mä Paulalla on, niin sekin on rasittava pedanttia, mutta niin on myös rasittavan pedantti toi Paulakin. Niin et meillä on kaikki, tässä on kolme hullua. Kolme semmoista jolle ei riitä mikään 99%. Vaan se on 110. Niin se, että sillä kombinaatiolla niin meillä on todella hieno tehdä tätä. Kyllä. Mut joo, se sit meni sillä tavalla se, kun päätettiin sitten, että me lähdetään Chicagoon, niin minä sanoin valmentajalle, että kyllähän se oli nyt se oli tässä. Että kiitos kaikesta ja me jatkamme tästä eteenpäin. Ja Chicagohan sitten näytti meille, että tämä päätös oli todellakin kannattava. Ja Chicagon jälkeen tiedettiin, että tullaan Tampa tekemään. Mutta sitten vähän niin kuin arvottiin sitä kuitenkin, vaikka se oli selvää, että mennään sinne Texasiin. Mutta se, että kannattaako mennä, niin mä olin sitä mieltä ehdottomasti, että kannattaa mennä, haluan mennä. Koska mä haluaisin saada varmuuden siihen ja haluttiin koko tiiminä saada varmuus siihen, että se meidän suunnitelmaplääni on niin kuin 100%, että se pitää, että se ei ollut mitään hyvää tuuria Chicagossa, se ei ollut hyvää tuuria Tampassa, vaan se, että se on niin kuin oikeasti 100%. Ja myöskin se, että mä saan itse luoton siihen, että mä pystyn niin kuin relax, nauttimaan, rentoutumaan, stressitasot alas. Ja se, että mä saan aamulla herätä kisapäivää siinä niin kuin, sillä ajatuksella ja mentaalilla, että nyt ollaan oikeasti kunnossa. Koska silloin, kun sulla on se fiilis, niin sä pystyt menemään sinne lavalle itsevarmana. Ja semmonen, että sun ei tarvitse hävetä, sun ei tarvitse vaan pikkasen pyörähtää siinä, vaan sä oikeasti pystyt nauttimaan siitä. Ja se näkyy siinä esityksessä, se näkyy ihan kaikessa, että sulla on oikeasti hyvä olla siellä lavalla ja sä nautit siitä. Niin tähän me saatiin varmuus ja nyt meillä on tosi hyvä lähteä tästä sitten olympiaan. Joo, ja se, että me saatiin 3 kisaa tehtiin näillä viimeistelyillä, me pystyttiin niin aina tiettyä osa-aluetta parantamaan. Ja meillä on 3 kisan data. Joo, ja tässä huomioidaan se, että ne oli kisa ja viikko välissä. Kisa ja 2 viikkoa niin, välissä. Että tavallaan sekin, että ne tuli niin rytinällä, niin nyt myöskin se, että olympiaan me päästään niinku rullailee rauhassa, eikä ole mitään, niin, että kisan jälkeen tyhjennetään, täytetään mitään tämmöistä sählinkiä, mitä oli noissa kisoissa vielä niin ekstra haasteena periaatteessa. Joo, siis meillä on, ja se, että niin meillä on tältä kaudelta jo sit, niin kuitenkin, jos ajatellaan nyt se, mitä me ollaan tehty niin tässä tällä uudella valmennusporukalla, niin meillä on 3 kisan kokemus, 3 kisan niin data, ja jokainen niin lajissa kilpaileva niin tietää sen, että 3 kisaa on aika paljon. Et moni kilpailee kisan 2 vuodessa. Puhumattakaan siitä, että tänä vuonna ollaan kilpailtu jo 7 kisaa.
niin se on niin kuin tosi paljon. Ja se, minkä takia sitä kilpaillaan, niin kuin halutaan kilpailla paljon, on se, että niin kuin me opitaan sitä koko aikaa kilpailemaan. Sä et opi kuin kilpailemalla. Ei. Se, että se on kuitenkin, siellä on aina asioita, mitkä siellä niin kuin elää, mitkä siellä muuttuu. On niin kuin jopa siis poseerauksissa on semmoisia juttuja, että sä et tietyssä seurueessa sun täytyy tietyllä tavalla tietyt asiat poseerata. Että sä et voi, meillä on tuonne Olympiaan, niin kuin, meillä on sinne taas vähän niin kuin erilainen niin kuin poseerauspaketti, millä sinne mennään. Siihen on olemassa syyt, miksi se tehdään sillä tavalla. Et jokainen kisa on ihan oma kisa. Siihen on niinku oma latautuminen ja panostaminen. Mutta että nyt tässä hetkessä niin asiat on todella hyvin. Ja se, että kaikki luottaa tekemiseen toisiimme. Eikä tässä ole mitään semmoista, että kukaan on yhtään toista parempi, vaan semmoinen hyvä fiilis kaiken suhteen. Pystytään neuvottelemaan ja pystytään sanomaan suoraan asioita, jos joku on eri mieltä jostakin tai minusta tuntuu siltä. Tai... On ja semmoiset, sanotaanko, että kaikki isossa kuvassa kaikki ison linjauksen asiat on kaikki, me ollaan niistä ihan yhtä mieltä oltu koko Kyllä. aika. Pieniä nyanssi semmoisia asioita on, mistä sitten neuvotellaan keskenämme, mutta se, että kun meidän välillä on kunnioitus ja luottamus meidän kaikkien kolmen välillä, niin me pystytään niistä asioista neuvottelemaan ja me löydetään niihin aina semmoinen ratkaisu, mikä, koska kuitenkin lähtökohta on se, että jotta tätä hommaa pystyy tekemään, niin sen tekemisen täytyy olla mielekästä. Se ei saa olla pakkopullaa ja ne on monesti niitä juttuja sitten, mitkä saattaa luoda siellä semmoisia tiettyjä haasteita, että saattaa olla joku laite, mitä mä kovasti haluaisin, että Paula tekisi sitä laitetta, koska se on vaan yksinkertaisesti helvetin hyvä ja vastaavaa lihasaktivaatio on vaikea saada millään muulla tavalla, mutta se on semmoinen juttu, mistä Paula ei tykkää, niin hän ei tee sitä. Niistä vähän väännetään välillä ja näin, mutta sitten kuitenkin lopulta me löydetään aina se semmoinen paketti, koska Paula tässä kuitenkin se hevonen on, joka näitä kisoja juoksee läpitte ja se, että se pitää pystyä, sen pitää haluta tehdä sitä ja sen paketin pitää olla rakennettuna semmoisessa, että Paula pystyy tehdä sitä. Mä oon vähän täällä saamari, ruvetko mulle tai mä pistän kapuloita rattoihin. Niin no, sit menee kaikki vituille sen jälkeen. Mutta on tää mahtavaa hommaa, että saadaan tehdä tätä just tällä tyylillä. Se on aika raakaa. Et mä joudun sanomaan, että 10 kisaa käytiin läpi yhdessä sun kanssa, et ikinä saanut mua kuntoon. Paljon teki hyviä asioita, ei sitä voi sanoa. Entinen valmentaja oli pelastus minulle, kun minä hänen mukaan lähdin. Se oli ihan ehdoton juttu. Et siinä mielessä entisen valmentajan kanssa saatiin hyviä asioita aikaiseksi, mutta sitten vaan jossain vaiheessa urheilijana täytyy olla myös kova päin, että siinä ei ajatella niitä mitään tunteita tai sitä yhteistä matkaa tai sillä tavalla, vaan se on raaka peli, että tiedätkö, kiitos ja näkemiin, että nähdään ja tavataan kilpailuissa, mutta ei tehdä enää yhteistyötä. Ja sitten taas se, että siitä vauhista sitten hypätä toisten valmennukseen ja luottaa siihen, että se homma toimii. Niin kyllähän oli itsellekin semmoinen aika iso myllerrys sille, että joutui käymään tosi paljon tunteita läpi ja vielä siinä kesken kisakauden. Että joutuin työntämään yhden poissa, ottamaan kaikki uusi vastaan, uudet sydämit, uudet tyylit, uudet kaikki, niin kyllä mulla oli pää aika helvetin sekaisin. Ja varsinkin se Chicagon ensimmäinen kisa, lähdettiin tekemään tää yhdessä, niin kyllähän siinä oli totta kai mä luotin, mutta se, että kyllähän siinä oli paljon semmoista epävarmuutta, ja varmaan itse kullakin, kaikkia vähän jännitti, no, se oli kaikkia meille uutta. Kyllähän se kaikilla oli semmoinen juttu, että ei siinä hirveästi, kyllä Ramikin siellä yöt valvoja. Varmaan vähän raapi päätä ja pari hiustakin varmaan ressistä tippu itse kullakin, mutta sitten just sen takia lähdettiin tekemään ne muut kisat kanssa, että saadaan tähän se luotto, niin nyt on hyvä fiilis kaiken suhteen. Joo, ja onhan tässä tietenkin totta kai sekin sitten vielä ollut, että nyt sitten kun mä valmennan Paulaa, niin mä en pysty olemaan hänelle joka hetkessä se kannustava rakastava miesystävä. Mä joudun olemaan sitten se valmentaja, joka sanoo sille sitten asiat sillain, miten ne. Totta kai mä oon aina sanonut asiat suoraan, mutta se, että se sävy muuttuu huomattavan erilaiseksi siinä. Että niin ja mä sanoinkin Villelle alusta asti, että mä haluan, että sulla on, että se ei ole mitään semmoista, että no tehdään miten sä haluat, tai no joo vaan ei. Se on ping ding ding, että pitää olla Villellä auktoriteetteja niin kuin onkin, ja niin kuin pitää ollakin. Ja sitä mä sanoin, että tässä hommassa nyt, että ihan selvä sävel, että saa määrätä, pitää sanoa, pitää käskeä. Alkuun se oli ehkä vähän sitä, että
enemmän semmoista, että no Ville sanoi, että no käydäänkö ottaa poseerauksia, niin mä sanoin, että ei, kun sä sanot valmentajana, että nyt mennään ottamaan poseerauksia. Tai sä sanot, että jos mennään reenaamaan, niin nyt tehdään tämä. Että semmoista niinku jykevyyttä siihen. Ja sitten taas kun me ollaan kotona, niin jos meillä on se semmoinen hetki, mikä ei liity urheiluun ja ollaan vaan niinku vaikka tänään lepopäivänä ollaan tehty paljon semmoisia niinku parisuhdeasioita, niin se on sitten meidän parisuhde. Paljon nyt varsinkin kun kisat lähestyy 20 päivää, kun meillä on vaikka 21, niin on semmoista niin kuin kipinää ja säpinää ja vähän katsotaan kisakavereita ja kisasiskoja ja fiilistellään. Mutta se on taas, että kun se on meidän yhteistä tekemistä, me nautitaan siitä, niin en mä lätisi sulle näitä, jos ei niin tää olisi meille semmoinen tärkeä juttu. Ei joo. Ja eihän tää, se täytyy omalta puoleltani sanoa sillain, että niin aikaisemminhan nämä niin reissut silloin, kun tässä on ollut ulkopuolinen valmentaja, niin näähän on ollut mulle sinänsä niin yhtä lomailua sillain, että eihän mun ole tarvinnut tehdä varsinaisesti yhtään mitään muuta kuin viedä Paulaa kisapaikoille ja väriin ja vähän tukee niin henkisesti tietyissä hommissa, mutta nyt niin tässä joutuu oikeasti tekemään töitä. Että aamulla 6 ylös ja kuntotsekki, ei voi oikein paletella. Ihan sama, että onko nukkunut hyvin vai huonosti, niin 6 on herätys, että tsekataan se kunto ja that's it. Mutta se on mun mielestä niin ihana, että ei siinä ole neuvotteluvaraa siinä asiassa. Että se, että miten Ville on ottanut sen niin kuin oman roolinsa, että eihän kaikista ole siihen. Että se, että mäkin olen itsepäin ja mä oon tietyllä tapaa semmoinen niin kuin vahva ja varma urheilijana, mutta minä sitten, jos puhutaan musta henkilökohtaisesti, mä olen tosi herkkä ja haavoittuva, mutta urheilijana mä olin se vahva ja varma, niin myöskin sen valmentajan täytyy olla helvetin vahva ja varma, että se pystyy sanomaan mulle. Ja sama asia on Ramin kanssa. Ja pitkäpinnainen, koska on todella itsepäinen Kyllä. tapaus. Ja tulkutaan Ramille, tulkutaan Villelle, sanon asioita suoraan, sanon, että tää on ihan paska, tai sanon, että tää on vaan helvetin hyvä. Että kyllä voin sanoa, että mä olen aika sellainen niin kuin tietyllä tapaa helppo valmennettava, että kyllä sanon asiat suoraan, mikä tuntuu hyvälle ja mitä ei. Kyllä. Ja meidän treenitavasta, millä tavalla me treenataan, millä tavalla me tehdään näitä hommia, niin sehän perustuu niin kuin meillä siihen, että me treenataan, meillä on aamu- ja iltatreenit, meillä tulee yhteensä 12 treeniä viikkoon, aerobista tulee Paulalla aamuin illoin tällä hetkellä, mulla tulee iltaisin lukuun ottamatta lepopäivää. Ja tää on mulla vakio, nämä aerobiset ollut niinku oikeastaan jo useamman, siis todella usean vuoden, että mä haluan sitä aerobista pitää siellä mukana. Siitä on niin paljon terveellisiä hyötyjä, jaksaa treenata kovempaa. Ja itse sitten kuntosalitreenistä, se on jaettu 2 osaan aina, että tosiaan on aamureeni. Aamureeni on semmoinen niinku pääreeni ja se toinen reeni on sitten enemmän tämmöisiä niinku pienempiä lihasryhmiä. Mutta se, että mun mielestä jos sanana kuvailisi siitä, että mikä on meidän niinku semmoinen treenaamisen ydin, niin se on yksinkertaisuus. Ei tehdä asioita liian monimutkaisesti, ei hifistellä, ei tehdä asioista sen kummosempaa, vaan kun mennään treenaamaan, treenataan se lihas ja periaatteessa that's it. Perustreeniä, kovaa perustreeniä. Kovia pääliikkeitä. Kyllä, ja sanotaanko, että 10 plus. No vaihtelee, punneruksia ollaan tehty punnerukset saattaa mennä välillä vähän lyhyempiin, mutta noin niin yleisesti ottaen, niin me ei tehdä mitään 4-16 ikinä yhtään missään. Me ei pidetä mitään 2-3 minuutin palautuksia yhtään koskaan. Me tehdään tosi intensiivisiä treenejä. Ja sitten totta kai siellä on niitä eristäviä liikkeitä, mutta ne on sitten nimenomaan niin kuin eristäviä liikkeitä. Että me ei perusteta sitä koko tekemistä siihen, että siellä on hifistelyä ja eristäviä liikkeitä, vaan se, että oikeastaan aina kun treeni aloitetaan, siellä on ihan selvä pääliike, mitä tehdään, kovasti tehdään, on se sitten punnerusta tai on se prässiä, on se jotakin tämmöistä, mutta se, että aina on selkeä, molemmissa treeneissä selkeä niin kuin pääliike, mikä tehdään, ja sitten on eristäviä liikkeitä. Ja myöskin siinä reenin lomassa esimerkiksi, jos on semmoinen fiilis, että nyt lähtee olkapääpunnerus lähtee hyvästi liikkeelle, niin saatetaan silloin tehdä me hyödynnetään se tilanne. Hyödynnetään se momentumi siinä hyödyksi ja ei tehdä on meillä totta kai treeniin, meillä on selkeä runko, mitä me niin noudatetaan, mutta se, että niin nytkin esimerkiksi täällä ollaan tuossa laskettu vaikka, niin jalkaosiossa on yhteensä 45 laitetta jaloille. Olkapäille on siellä 10 eri punneruslaitetta, 5 eri vipunostolaitetta, niin siellä on jumalaton määrä variantteja, mistä valita. Me kierrätetään niitä täällä nyt niin suhteellisen paljon. Ja viimeksikin oli semmoinen... Ja se tuntuu niin hyvältä, me saatetaan tehdä vipunostojakin 2 sarjaa joka ikistä laita, 10 sarjaa vipunostoja. Niin ja sitten mä taas sanoin Villelle, että kun punnerus kulki niin hyvin, että otetaan
heti pääpunneruksen jälkeen vielä tämmönen vähän niinku kohistavampi punnerus. Ja näin me tehtiin ja oli helvetin hyvä. Et myöskin tavallaan, että meillä on se runko, mitä tehdään, mitä noudatetaan, mutta sitten siellä mahtuu myöskin tulemaan niitä ja olemaan niitä muutoksia juuri sen takia, että me hyödynnetään aina sen päivän tavallaan se fiilis ja se niin kuin, mitä se lihas tarvii. Kaikki sarjat tehdään käytännössä loppuun asti. Pyritään rasittamaan se lihas, ei hermostoa. Ja se semmoinen niin kuin johdonmukaisuus siinä treenissä ja semmoinen niin kuin suunnitelmassa pysyminen koko aika, että se on ihan sama missä päin me ollaan. Se on aivan sama, onko jouluaatto, ollaanko me, viime talvi oltiin tosiaan siellä Thaimaassa, niin aivan sama missä me ollaan, mikä päivä on, niin me tehdään ne samat asiat, me tehdään ne asiat, mitkä meidän kuuluu sinä päivänä tehdä, riippumatta yhtään mistään muusta tekijästä yhtään mitään. Ja se, että me ei tehdä niitä asioita sen takia, että meidän on pakko tehdä ne asiat, me tehdään ne sen takia, koska me halutaan tehdä ne asiat. Ja vaikka sekin, että kisan jälkeen, niin mun mielestä ei ole mitään parempaa kuin kisan jälkeen seuraavana päivänä lähteä treenaamaan. Monethan saattaa kisojen jälkeen pitää vaikka 3 viikon tauon, kun on niin rasittunut tai jotakin tämmöistä, mutta ei, kun se on meidän intohimo. Ja se, että totta kai niin kuin lepoa pidetään, jos sitä tarvii pitää. Niin. Meillä on viikossa sen verran lepoa, mitä me tarvitaan sitä lepoa viikossa. Ei me levätä niin kuin turhan takia. Totta kai, jos on aivan piipussa, niin mä saatan itse henkilökohtaisesti ottaa niin kuin joskus ylimääräisiä lepopäiviä. Ja se on helvetin fine. Se on ihan ok, ja mä teen sen ainoastaan silloin, kun on tarve. Mutta ei ole kalenteriin merkattu mitenkään, että kevyt viikko tai ensi viikon perjantaina tapahtuu sitä tai tätä, kun me mennään sen mukaan, että jos mulla on semmoinen fiilis, että kulkee niin hyvin ja vaikka pitäisi olla lepopäivä ja kulkee helvetin hyvin, niin silloin painetaan. Et mennään niinku sen urheilijan tunteen mukaan ja se on niinku se juttu. Kyllä, se on just näin. Ei meillä varmaan tästä enempää. Ei muuta. Meillä taisi tulla varmaan 45 minuuttia purkki.